Voitko uskoa? He ovat taas lähettäneet miettuttavan raketin. Todella päästä pari vaikka. Näyttää siltä, että mitä avaruustutkintaa tulee, me putoamme merkittävästi taaksepäin. Katsotte näköradiota työaikananne. En voi suhtautua tuohon hyvin, komissaario. Oi, ei tietenkään mitään, niin olemme pahoitamme, me vain. Minä en ole se, joille teille pitää pahoitella, vaan aina kaupungin laskunsa ja hyvät käytöstapansa omaaville kansalaisille. Olet aivan oikeassa, Vitoisari. Hyvänen aika, en ole koskaan ollut näin häpessäni. Riittää itse saali, hyvät herrat. Olemme täällä tärkeimmillä asioilla. Ja tuon muuden edustaja pääsee pakoon. Olemme varmoja, että he piiloutuvat jonnekin aina kaupunkiin. Odotankin se, että emme ole kuullut heistä pihinääkään, punavito. Ei pihinääkään. Miten epätavallista niiltä tuhmureilta. Voi ja miten tuijattani, etsi meiltä kaikkialta viiteitäni, kaupungin pinnalta, ilmasta, jopa mereltä. Tämä ei käy jälkeen. Ehkä ne luovuttivat, joko se tai te eivät ole enää täällä kaupungin kartalla. Hyvät viitat, juuri niin punaviitta. Intik ok fyrkste elstre. Intik ok, tarkoitatko ymmärrystä ja oivallusta? Juuri niin, ruotsinkielisi on edistynyt. Mikään kieli ei ole tarpeeton, jos antaa sille vain paikan sydämessään. Juuri niin. Intik ok fyrkst. Toisella tavalla myös oivallus ja ymmärrys. Jos yhdistää nämä kaksi sanaa, tulos on selvä. Joten kysyn sinulta, ovatko ainokaupunin tuhmiot rikolliset kääntäneet kelkkansa, vai onko tämä jotenkin hämärtävää? Emme löydä heitä kaupungista, koska he eivät ole enää tällä planeetalla. Olihan viittaneet tropiinkenkä. Juuri niin, punavitta. Voin arvioida heti, että he hyppäsivät siihen tämänpäiväiseen laukaistuun rakettiin. Viittaa ensin raketille. Mitentäni? En koskaan usko, että käyttäisimme viittää ensirakettia jossakin käsissämme. Tavallinen raketti on vain yksi työkalu rikosten torjujan arsenaalissa. Nyt mun viitta. Minun täytyy kysyä sinulta, oletko valmis ottamaan suuria askelia avaruuden kanssa? Jos suuret tutkijat eivät olisi koskaan ottaneet isoja riskejä, emme olisi liikkuneet näin eteenpäin tieteen ajalla. Sitten osaamme ison askeleen ainokaupunin vuoksi. Valmistellaan lähtöä. 10 minuuttia lähtöön. Vapautetaan 5 luukut. Lähtöön. 3, 2, 1. Lähtö. 5 laukaisu. Mm-hmm.